Hi, Arto. Let me inform the student. They maybe they didn't know about this new link yet. New link? What is the new Yeah. link? So So this link was working, but it just didn't let me in because I was not the host for some reason. I don't know. so this is still the old link. I think the students are where they're supposed to be, but I mean they are trying to get in, but there's nobody to let them in because there's no host. I am not there, so I can't let them in. Okay, let me text the student. Just a minute. So I was not able to go into that class so I could admit them to the class because I don't have the rights of a host. That should be corrected. Moi, No moi, terve kaikki. Terve, terve. mitä kuuluu? Kiitos. Minulle Joo. kuuluu hyvää. Entä sinulle? Hyvä kuuluu. Hyvä, hyvä. Joo. Hienoa, tervetuloa. Sinä olet Andrew. Joo. Okei, Baby Shark, do, do, do. Okei. Mitä se tarkoittaa, Baby Shark, do, do, do? Joo. Miksi? Ja sitten meillä on Betta. Terve, Betta. Joo, moi Ope. Moi, moi. Mitä kuuluu? Hyvä, kiitos. Entä sinulle? Kiitos. Minulle kuuluu hyvää. Oikein hyvää. Hienoa. Tervetuloa, Betta. Katsotaan, onko muita. Okei, yksi vielä. No niin, terve. Syy. Moi. Moi. Onko sinun nimesi Syy? Joo. On. Okei. Hyvä. Tervetuloa, Syy. Mitä kuuluu? Hyvä, kiitos. Sinä puhut tosi hiljaa. Minä en oikein kuule. Saatko volyymiä lisää? Tosi hiljaa, mutta tervetuloa. Eli Tervetuloa. meitä on nyt kolme opiskelijaa. Hyvä. Ää,
Tänään meillä on suomen kielen keskustelua. Me puhumme monista aiheista. Ja siksi on tärkeää, että teillä on kamera ja mikrofoni päällä, koska me puhumme kaikki. Voitteko pistää kamera päälle ja mikrofoni päälle? Kiitos. Vielä yksi tulee, hyvä. Terve, Taoni. Joo, hei. No niin, moi. Mikä sinun nimesi on? Nimi on Trần Thảo Nhi. Eli Mä ei, minulla ei Elentia nimi. okei, eli minä sanon Taoni. Joo. Okei, hyvä, hienoa, hyvä. Okei, tervetuloa kaikki. Eli meillä on nyt 4 opiskelijaa. Minä pyydän, että laitatte kameran päälle ja mikrofonin päälle, koska tämä on keskustelua, tämä on puhumista. Minä haluaisin nähdä teidät, kun me puhumme. Onko ok? Voitteko laittaa kameran päälle, niin kuin minulla? Betta, voitko laittaa kameran? No niin, nyt näkyy. Andrew näkyy. Hyvä, hyvä, hyvä Andrew. Yeah. Terve. Ja voitteko laittaa kameran Trantauni, Syy, Betta, kamera päälle. Andrew, hyvä, mutta minä en näe sinua. Nyt näkyy. Okei, nyt on hyvä. Hienoa. Kiitos paljon. Okei, ja nyt Syyllä on kamera päällä. Hyvä. Hienoa. Ja Betta, kiva, oikein kiva. Ja Trantauni, voitko laittaa kameran päälle? Niin sitten on hyvä. Anteeksi, mä pitää kautta, mä pitän kautta, mm, Kamera. mä pitän kautta puhelin, mutta Mhm. mun puhelin ei avaa kamera. Okei. Ei se Anteeksi. mitään. Joo, Ei se anteeksi. mitään. Ei se mitään. Terve, Yen Puong, onko se sinun nimi? Terve. Moi. Moi. Mitä minä sanon? Mikä sinun nimi on? Puong vai Yen Puong? Mitä? Joo. Puong. Joo. Puong riittää. Okei, hyvä juttu. Okei, tervetuloa kaikki. Hienoa. Okei, nyt voimme aloittaa. Minun nimi on Arto ja minä olen suomalainen. Minä asun Suomessa ja minä olen opettaja, suomen kielen opettaja. Okei. Ja me puhumme tänään kaikista teistä. Minä haluan tietää, kuka sinä olet, mitä sinä teet, mistä sinä tykkäät, missä sinä asut. Minä haluan kysyä kaikilta, mitä teille kuuluu, mistä te tykkäätte. Okei. Se on ensimmäinen teema tänään. Minä avaan tähän tuon näytön. Jaan näytön teille. Upsista. Ei tämä vaan. Eikä tämä vaan. Hetki vielä. Tuolta oikein. No niin. Puhutaan minusta. Eli minä kysyn teiltä ja te voitte kertoa, te voitte sanoa, mitä teille kuuluu, mistä te tykkäätte. Wenni, tervetuloa. Wenni, oletko siellä? Moi. Moi. Kiva. Voitko laittaa kameran päälle, Wenni? Niin näen teidät kaikki. Sillä sitten on hyvä. Okei, kiitos.
Nyt kaikilla on kamera. Hienoa. Mutta puhutaan sinusta. Minä voin puhua minusta. Nimi on siis Arto ja minä asun Espoossa. Espoo on Suomessa lähellä Helsinkiä. Helsinki on pääkaupunki ja Espoo on toinen iso kaupunki, Suomessa iso kaupunki. Täällä on 300 000 ihmistä. Tämä on Suomen toiseksi isoin kaupunki. Okei, aika iso. Okei. Andrew, missä sinä asut? Minä asun Vietnamissa. Missä kaupungissa sinä asut Vietnamissa? Se on An Giang Isa. Mikä kaupunki? An Giang Isa. Okei, selvä. Onko se iso kaupunki? Joo, se on iso kaupunki. Okei, hyvä. Syy, missä sinä asut? Minä asun Vietnamissa. Joo, Vietnamissa mikä kaupunki? Hồ Chí Minh kaupunki. Ho Chi Minh. Okei, no niin, sen minä tiedän. Minä tiedän Ho Chi Minh. Okei, hyvä. Betta, missä sinä asut? Asun myös Hồ Chí Minh kaupungissa. Okei, hyvä. Joo. Kiva juttu. Puang, missä sinä asut? Mä asun Hanok-kaupungissa, mutta mä asun Narbiossa nyt. Närpiössä. Okei. Eli sinä olet kotoisin Hanoista, Vietnamista, mutta nyt Joo. asut Niin. Närpiössä. Wow. Okei. Se on hienoa. Okei. Me puhumme lisää kohta Närpiöstä, mutta ensin. Wenni, sanonko minä, mikä sinun nimi on? Mitä minä sanon sinulle? Ni vai Wenni tai mikä nimi? Minun nimi on Trần Vũ Uyên Nhi. Minun etunimi on Nhi. Niin, okei. No Joo. minä sanon, että niin, terve niin. Okei, jos se on ok, hyvä, hienoa. Minä en näe sinun kasvoja. Voitko kääntää kameraa vähän, että minä näen hiukan? No niin, nyt on hyvä. Hienoa. Missä sinä asut niin? Asun Rautavaarassa nyt. Rautavaarassa. Wow, hienoa. Okei, kiva. Hyvä. Ja Trantau niin, onko se niin? Missä sinä asut? Mà asun Vietnamese Đà Nẵng kaupungissa. Mutta nyt mä asun Suomessa. Okei, Suomessa, hienoa. Mikä kaupunki Suomessa? Rautalammille. Rautalammi, okei. Joo. Hyvä, mahtavaa, tosi hyvä. Okei. Ähm, Sitten kysytään lisää. Esimerkiksi vaikka Andrew, mikä sinun oikea nimi on? Sinä sanot Andrew, mutta mikä on sinun oikea nimi? Oikea nimi. Vietnamilainen Chi. nimi. Mhm. Chi. Onko se tavallinen nimi vai onko se harvinainen nimi, ymmärrätkö? En ymmärrä nyt. Okei, tavallinen, onko se sinun nimi, onko se tavallinen, normaali nimi Vietnamissa vai onko se harvinainen, ei monella ole nimeä? Se on tavallinen Tavallinen, nimi. okei, se on Tavallinen tavallinen. nimi. Joo. Hyvä, koska minä en tiedä, mikä on tavallinen nimi Vietnamissa ja mikä ei ole tavallinen nimi. Siksi minä kysyn joskus vähän tyhmiä kysymyksiä. Yeah. Okei. Mikä sinun oikea nimi on? Vietnamilainen nimi. Minun
Etuniemi on Hạnh Nguyên. Luin? Joo. Luin, okei. Onko se tavallinen nimi Vietnamissa? Normaali. Onko se normaali nimi Vietnamissa vai ei? Joo. Se on. Okei, Joo. hyvä, hyvä. Betta, mikä sinun oikea nimi on? Vietnamilainen nimi? Joo, minun etunimi on Li ja se on tavallinen Vietnamissa. Lin, okei, ja se on tavallinen. Okei, hyvä, hyvä. Mutta Betta on kaunis nimi. Hyvä. Kiitos. Puong, onko sinun nimi tavallinen nimi Vietnamissa vai harvinainen? Minun vietnamilainen on Phương. Puong, yes. Onko Ää, se normaali tavallinen nimi Vietnamissa vai ei ole tavallinen? Onko se ää, harvinainen? minä olen Mä olen englanninkielinen nimi. Joo, Ö, on. mun englanninkielinen nimi on Chloe. Chloe, yes, okei, Chloe. Mutta minä voin sanoa Puong, okei, jos se on ok. Mikä on hyvä, Puong vai Chloe? Kumpi? Minä sanon sinua nimellä, Ö, mitä haluat. ö, Chloe, okei. Chloe, Chloe? joo. Okei, Puong, minä sanon sitten tästä eteenpäin, että Chloe, okei, hyvä. Mutta onko se Vietnamissa normaali nimi vai ei ole normaali? Ö, Se Puong. normal, Onko nom, Vietnamissa monta ihmistä, jonka nimi on Puong? Onko joo, paljon ihmisiä Puong? joo. Onko? On. Sitten se on tavallinen nimi. Okei, hyvä. Entä Ni? Onko sinun nimesi tavallinen Vietnamissa, normaali vai onko se harvinainen? Ei montaa ihmistä. Ymmärrätkö Ähm, kysymyksen? mikä on harvinainen? Harvinainen on sellainen, ei monta, vain yksi, kaksi, ei monta. Se on Ah, harvinainen. Jos on 100, Ähm, 1000, miljoona, okei, sitten on tavallinen. Mutta jos on vain yksi, niin sitten se on harvinainen. Okei. Onko sinun nimesi Nii, onko se tavallinen, paljon ihmisiä, jonka nimi on Nii, vai onko se harvinainen? äh, tavallinen. Tavallinen nimi, okei, hyvä. Hyvä. Vielä tulee yksi lisää. Okei, hienoa. Okei, Trantau eli sinun nimesi on myös Nii, eli täällä on kaksi ihmistä nimeltä Nii. Eli Nii on tavallinen nimi, onko? joo. Joo, no niin, hyvä. Hyvä, hyvä. Vy Min, tervetuloa. Moi. Tervetuloa. Moi Moi. moi. Moi moi. Mikä sinun nimi on? Onko se tuo Min? Minun nimi on Vi. Min. Okei. Vi. Lin. Vi. Vi. Okei, selvä. Vi. VY. Yeah. Okei. Se on sinun nimi Vy. Okei, hyvä. Eli minä sanon sinua Vy. Okei, terve Vy. Vy, voitko laittaa kameran päälle, että minä näen? Silloin on kiva keskustella, kiva jutella, kun näkee. Minä en ihan näe. Voitko kääntää kameraa hiukan vähän? Joo. Noin, nyt on parempi. Hyvä. No niin, terve. Okei. Sitten puhutaan, minä haluan tietää paljon sinusta, kaikista teistä. Andrew, milloin on sinun syntymäpäivä? Minun syntymäpäivä on 28 elokuuta. 28. elokuuta. Okei. Joo.
Eli kohta 4 viikkoa niin on sinun syntymäpäivä. Okei? Joo. Niin, hyvä. Kuinka vanha sinä olet nyt? 17. 17. Eli Joo. kohta 4 viikkoa, niin sinä olet 18. Okei, hienoa. Milloin on sinun syntymäpäivä? Minun syntymäpäivä on 9. tammikuuta. Okei, 9. tammikuuta. Hyvä. Kuinka vanha sinä olet? Olen 15. 15. Hyvä. 15 vuotta. Okei. Entä Betta, milloin on sinun syntymäpäivä? Minun syntymäpäivä on 6. lokakuuta. 6. lokakuuta, okei. Ja kuinka vanha sinä olet? Nyt olen 14, mutta lokakuuta olen 15. Kyllä, nyt 14, mutta ihan kohta olet 15. Hyvä, okei. Entä Chloe, milloin on sinun syntymäpäivä? Mun syntymäpäivä on 13. huhtikuuta. 13. huhtikuuta. Ja kuinka vanha sinä olet? Olen 17-vuotias. 17-vuotias, hyvä. Hienoa. Sitten Ujen Nii, milloin on sinun syntymäpäivä? Minun syntymäpäivä on 5. toukokuuta. 5. toukokuuta. Okei. Kuinka vanha sinä olet? Olen 16-vuotias. Sinä olet 16-vuotias. Okei, hyvä. Hienoa. Sitten Vi, milloin on sinun syntymäpäivä? Minun syntymäpäivä on 8. maaliskuuta. 8. maaliskuuta, okei. Ja kuinka vanha sinä olet? Minä olen 15-vuotias. 15-vuotias, hyvä. Ja Trantauni, milloin on sinun syntymäpäivä? Joo, minun syntymäpäiväni on 4. lokakuuta. Olen melkein 15-vuotias. Melkein 15-vuotias, eli nyt olet 14-vuotias. Joo. Niin mikä päivä se oli? Voitko sanoa vielä uusi kerta? Milloin sinun syntymäpäivä? Minun syntymäpäivä on 4. lokakuuta. 4. lokakuuta, okei, hyvä, selvä. Melkein 15-vuotias, hyvä, okei, hyvä. No niin, hyvä. Sitten nyt minä tiedän, missä sinä asut, eli en kysy sitä enää uudestaan, mutta kysyn, millaisessa talossa sinä asut? Onko se kerrostalo, onko se rivitalo, onko se omakotitalo, eli ihan oma talo, vai jotain muuta? Andrew, millaisessa talossa sinä asut? Andrew, onko se kerrostalo? Onko rivitalo? Anteeksi. Asun kerrostalossa kaverin kanssa. Okei, kerrostalossa kavereiden kanssa. Okei, mikä kerros? Kuinka mones kerros? Asunto. Asunto, joo. Mikä kerros se on? Kuinka korkealla? Mikä kerros? Onko ensimmäinen kerros, toinen kerros, 3. kerros, 4. kerros? Kaksi kerros. Toinen kerros. Toinen kerros. Okei, hyvä. Oikein hyvä. Anteeksi. Ei mitään. Tarkoitus on puhua. Me haluamme puhua ja oppia uusia asioita ja harjoitella. Millaisessa talossa sinä asut?
Minä asun nyt Suomessa ja minä asun kerrostalossa. Kerrostalossa. Joo, Sanotko Suomessa? joo. Okei, ei ollutkaan Ho Chi Minh, vaan asut Suomessa. Hyvä. Missä asut Suomessa? Minä asun Mävilällä. Mävilällä. Merikarvia. Joo, Oliko? Okei, Merikarvia. Hienoa. Ja Merikarvialla asut kerrostalossa. Okei. joo. Mikä kerros? Uh, ensimmäinen kerros. Ensimmäinen kerros. Hyvä. Hyvä, hyvä. Betta, millaisessa talossa sinä asut? Asun kerrostalossa ja se Mhm. on ensimmäinen kerros. Ensimmäinen kerros. Hyvä, hyvä. Okei, hienoa. Puang, millaisessa talossa asut? Mä asun kerrostalossa ja kolmas kerros. Kolmas kerros. Hyvä. Okei, hienoa. Jenni, millaisessa talossa sinä asut? Asun kerrostalossa. Mhm. Okei. Ja, ja asun kolmas kerros. Kolmas kerros. Sinä asut kolmannessa kerroksessa. Hyvä. Eli se on, okei, hienoa. Vi, millaisessa talossa sinä asut? Mä en asu kerrostalossa, asun rivitalossa perheeni kanssa. Kiva. Okei, rivitalossa perheen kanssa. Okei, hyvä, hyvä. Hienoa. Entäs Trantauni, millaisessa talossa sinä asut? Trantauni, oletko siellä? Joo. Mm. Mä asun omakotitalo. Okei, oma kotitalossa. Hyvä, hyvä. Hienoa. Hienoa. Minä opin paljon asioita teistä. Sitten kun puhutaan ruuasta. Ruoka on aina tärkeä. Okei. Andrew, mistä ruuasta et tykkää? Minä en tykkään kala. En tykkää kalaa. Kaa. Okei. Ja minä On, tuntuu se on huono. Huono. onko huonoa? Jaa. Joo. Onko se vietnamilainen ruoka? Joo. Onko se vietnamilainen ruoka, se kaa? Vai? Joo. Joo. Okei. Joo, hyvä. Et tykkää kaasta. Okei. Hienoa. Meillä on uusi. Anvu. Terve. Terve Anvu. Oletko siellä? Anvu, tervetuloa. Oletko siellä? Sinulla on mikrofoni pois päältä. En kuule. Tuliko chattia? Okei, Anvu, oletko Aha, hän lähti. Okei, selvä. No niin, Syy, sinun vuoro. Mistä ruoasta et tykkää? Minä en tykkää tällaista. Onko se kalasta? Joo, Et tykkää kalasta? Voi ei. Okei. Miksi et tykkää kalasta? koska minä ei pidä suoda. Mm. Sinä et tykkää kalasta, suomalaisesta kalasta. Sinä olet syönyt lohta ja kalaa, mutta ei ollut hyvää. Niinkö? Ei hyvää. Okei, voi. No, ei se mitään. Betta, mistä ruoasta sinä et tykkää? Minä en tykkää kerkusta. Kurkusta. Joo. Okei. Voi. Eli tarkoitatko suolakurkku vai oikea kurkku?
Oikea kurkku, mutta Oikein. joo. Okei. No ei se mitään, ei se mitään. Ihan hyvä. Meillä on uusi Thomas. Terve Thomas. Joo. Moi moi. Tervetuloa Thomas. Minä on hyvä. Terve. Joo, hienoa. Thomas, voitko pistää kameran päälle, että niin näen sinun kasvosi? Hienoa. Kiva. Tervetuloa. Sinun nimesi on Thomas. Saanko minä kysyn sinulta, Thomas, missä sinä asut? Minä asun Vietnamissa. Vietnamissa? Mikä kaupunki? Ho Chi Minh kaupungissa. Ho Chi Minh, okei. Hyvä. Milloin on sinun syntymäpäiväsi? Minun syntymäpäivä. Mhm. Mitä syntymäpäivää tapahtui? Sinun syntymäpäiväsi, jolloin sinä täytät 15 vuotta, 16 vuotta, 20 vuotta. Mikä päivä sinun syntymäpäivä? Se on Saturday. Laulastai. I forgot. Sinun syntymäpäivä. Milloin sinulla on syntymäpäiväjuhla? Kuinka vanha sinä olet nyt? Kuinka monta vuotta sinä olet nyt? Kuinka vanha? Vanha. Olen 16-vuotias. 16-vuotias. Hyvä. Milloin sinä olet 17-vuotias? Mikä päivä? 17-vuotias. Okay. Milloin? Mikä päivä sinä olet 17? Mun syntymäpäivä on 30, no, it is 13 July. Mikä July on? Heinäkuuta. Heinäkuuta. Heinäkuuta, kyllä. Eli 13. heinäkuuta on sinun syntymäpäivä, ja nyt sinä olet 16. Onnea. Okei. 2 viikkoa sitten sinä täytit 16. Hyvä. Hienoa. Mutta sitten olimme kysymässä Puongilta. Puong, mistä ruoasta et tykkää? Minä en tykkää porkkanoita, Porkkanoista. Okei. Miksi? koska en tykkää niiden mausta. Okei, no, joo, okei, no hyvä. Voi harmi. Porkkana on hyvää. Minusta porkkana on hyvää, mutta okei, hienoa. Minun mielestäni kurkku on hyvää, mutta Betta ei tykkää kurkusta. Okei. Ujeni, mistä ruoasta sinä et tykkää? En tykkää shrimp. En tiedä shrimp. In englantia, koska en tiedä shrimp suomea. No, mutta et tykkää. Okei, ei haittaa, ei se mitään. Thomas, mistä ruuasta sinä et tykkää? Ruesta. Mitä ruesta? What is ruesta? Ruetta? Can you repeat the question? Yes, mistä ruuasta, ruokaa, food, mistä ruuasta et tykkää? Ruokaa. Ruoasta. Risi, nudeli, liha. Udon? Okei. Riisi? Ruoka. Et tykkää riisistä? Ruoka esimerkiksi risi, nudeli ja liha. Like Kyllä, food. kyllä. Riisi on ruokaa, nudeli on ruokaa, kyllä, mutta se on hyvää ruokaa. Mutta mistä ruoasta sinä et tykkää? Mikä ei ole hyvää ruokaa?
And vai en tykkää ruoasta. ruoasta? Ähm, Eli minä luulen, sinä tykkäät riisistä, sinä tykkäät nuudelista, eikö niin? Mutta onko mistä ruoasta sinä et tykkää? Mikä ei ole hyvää? Okay, I see. Minä en tykkää what is it? Leipästä. Leivästä, lepasta. Leipästä. Okei, joo, no hyvä. Sinun vuoro. Mistä ruoasta et tykkää? Mä en tykkää syödä maksaa, koska sen maku Mhm. on outoa. Okei, maksa, joo, okei. Okei, minä en tykkää maksasta myöskään. Minä en tykkää syödä maksaa. Ihan sama kuin sinä. Hyvä, okei. Entä Trantau-nii? Mistä ruoasta sinä et tykkää? Mä en tykkää kanasta. Kanaa, okei. Et tykkää Joo, kanasta. joo. Okei. Syötkö Suomessa paljon kanaa? Syötkö Suomessa, Trantau-nii? Syötkö paljon kanaa Suomessa? Joo. Joo, Mä syön mutta paljon, joo. Mä syön niin. paljon kanaa ja lihaa Suomessa. Okei. Joo. No niin, hyvä. Hienoa. Hyvä. Sitten minä kysyn seuraavaksi, miten usein käyt ulkona syömässä? Siis ulkona tarkoittaa ravintolassa. Miten usein käyt ravintolassa syömässä? Andrew, miten usein? Et koskaan vai joskus vai harvoin vai joka päivä? Minä harvoin, minä harvoin mennä ravintolaan. Harvoin, okei. Joo. Kerran kuussa, 2 kertaa kuussa, kerran vuodessa, Ää, kerran vuodessa. kerran vuodessa. Joo. Okei, mutta melkein joka päivä syöt kotona. Okei. Entä syy? Miten usein Minä käyt? syön pizza, hamburgerinen ja kana. Mhm. Se on hyvä. Joo. Minä tykkään hampurilaisesta ja pizzasta. Okei. Syy. Miten usein käyt ulkona ravintolassa syömässä? Minä käyn ulkona syömässä 2 kerran kuukautta. 2 kertaa kuussa? 2 kertaa kuussa, Joo. niinkö? Okei, 2 kertaa kuussa. Okei, hyvä. Mistä ruoasta sinä tykkäät? Syöt, Minä niin. tykkään suopaa. Mikä? Vaa. Okei. Okei. Minä en tiedä, mikä ruoka se on, mutta ei se mitään. Ei se mitään. Betta, miten usein sinä käyt ulkona syömässä? Menen ravintolaan joskus, Mhm. koska se on kotona. Joo, Joo. se on hyvä. Kun menet ravintolaan, mitä ruokaa tykkäät syödä? Se on usein nuudelia tai Mhm. riisiä Mhm. kanan kanssa. Kanan kanssa, okei. Joo. Sinä tykkäät kanasta. Hyvä, okei. Puong, miten usein sinä käyt ulkona syömässä? Suon ravintoloissa äärimmäisen harvoin. Olenko, Äärimmäisen harvoin. olen käynyt niissä vai 3 kertaa? Okei, mutta Suomessa käyt joskus, äärimmäisen harvoin, mutta käyt joskus ravintolassa syömässä. Okei. Kun menet ravintolaan, niin mitä ruokaa tykkäät syödä? Öö, minä
Tykkään lohikeittiö. Hyvä. Lohikeitto on ihanaa. Kyllä, lohikeitto on hyvää Suomessa. Joo. Ujeni, miten usein sinä käyt ulkona syömässä? Käyn kerran kuukautta. Kerran kuussa. Okei, hyvä. Kerran kuussa käyt syömässä. Ja kun menet syömään, niin mitä ruokaa tykkäät syödä ravintolassa? Äh, Grillikana ja Grillikana. Okei. hamburi, Hampuri, hamburi. hampurilaisia. Okei, hampurilaista. Joo. Tykkäät syödä hampurilaista. Hyvä. Thomas, miten usein sinä käyt ulkona syömässä? Minä käyn ravintolassa käsikö, käsikäytyä viikolla. Käsikäytyä viikolla. 2 kertaa viikossa, niinkö? Okei. Viikossa. 2 kertaa viikossa. Okei. Hyvä. Hyvä, hyvä. Aika usein. Se on hyvä. Miten usein sinä käyt ulkona syömässä? Ää, minä käyn ulkona syömässä noin kerran viikossa. Kerran Yleensä viikossa. menee perheeni tai ystävieni kanssa. Niin, hyvä. Perheen kanssa tai kaverin kanssa, joo, hyvä. Joo, hienoa. Kaikki, Tranthauni, sori. Tranthauni, miten usein sinä käyt ulkona syömässä? Joskus mä käyn ulkona syömässä, koska se on kallis, todella kallis. Joo, Siksi mä usein joo, syömässä kotiin. ymmärrän, joo. Mhm. Suomessa Joo, on joskus ravintolassa on kallista. Se on ihan joo, tosi. joo. Hyvä. Hienoa. Puhutaan kohta lisää harrastuksista, mutta nyt on varmaan hyvä, että pidetään pieni tauko. Pidetään tauko 5 minuuttia, niin voitte käydä kylpyhuoneessa tai voitte juoda vettä tai jotain hetkisen levätä. Mutta 13:58 jatketaan, okei? 5 minuuttia ja sitten jatketaan.
No niin, terve taas. Nyt on aika jatkaa. Nyt me puhumme harrastuksista seuraavaksi. Mm. Mm. No niin, hyvä. Harrastukset ja vapaa-aika. Andrew, mitä sinä harrastat? Minä harrastan soitan kitaraa ja pelaan sakkia. Minä myös opiskelen Suomessa, suomen kieli. Aivan, se on aivan oikein. Sinä soitat kitaraa, sinä pelaat shakkia ja sinä opiskelet suomea tietenkin. Hyvä. Joo. Hyvä. Oikein hienoa, hienoa. Ää, harrastatko perheen kanssa jotain tai kaverin kanssa? No, onko sinulla shakkikaveri? Joo. Okei, sinä pelaat shakkia kaverin kanssa. Okei, hyvä. Entä Betta, mitä sinä harrastat? Anteeksi. Entä? Harrastan lentopallon pelaamista. Okei, vau, Joo. lentopallo. Hienoa. Oletko hyvä lentopallossa? Ehkä, koska pelaan lentopalloa kaverin kanssa koulussa. Kuinka usein pelaat lentopalloa? Me pelasimme joka päivä. Joka päivä. Oho, Joo. wow. Se on paljon se. Hienoa. Syy, mitä sinä harrastat? Minä harrastan kirjan lukeminen. Mhm. Kirjan lukemista. No, sinä harrastat kirjan lukemista. Okei. Ähm, Millaisia kirjoja sinä luet? Luetko romaaneja? Luetko tietokirjoja vai romantiikkaa? Millaisia kirjoja? Minä luen Harry Potter. Mikä? Harry Potter. Harry Potteria. Okei, Harry Potteria. Hyvä. Se on hyvä kirja. Okei, hienoa. Ää, Entä, katsotaan täällä. Thomas, mitä sinä harrastat? Mun harrastaa on pelataan sulkapalloa ja pianoa. Sulkapalloa. Ja sulkapalloa. Okei, joo, ja soitat pianoa. Joo. No niin, se on hyvä. Oletko hyvä, kun soitat pianoa? Um, minä ei, minä not very good. Ei Et ole hyvä. ole hyvä. No, No, okei, not minä the best. en ole hyvä. Okei. Soitatko sinä minkälaista musiikkia? Klassinen musiikki vai rockmusiikki vai millainen musiikki? Piano. Minä päätän klassiksia. Klassista musiikkia. Klassista. Respect. Okei, hyvä. Hienoa. Vi, mitä sinä harrastat? Minä harrastan sulkapalloa ja ruoanlaittoa. Sulkapalloa ja ruoanlaittoa. Okei, hyvä. Hyvä. Sinä ja Thomas voitte pelata yhdessä. Okei. Tomaksen kanssa. Okei, hyvä. Hienoa, hienoa. Minkälaista ruokaa sinä laitat? No, vietnamilaista ruokaa, totta kai. Laitatko sinä joskus pizzaa tai jotain länsimaista, jotain eurooppalaista ruokaa? Laitatko? Okei. Oletko sinä hyvä kokki? Kokki is cook. Oletko sinä hyvä kokki? Joo. Olet. Hienoa. Se on hyvä. Entä Puong? Mitä sinä harrastat? Minä harrastan uida ja kuuntele musiikkia.
Okei, sinä harrastat uintia, eli sinä tykkäät uida ja sinä tykkäät kuunnella musiikkia. Okei, millaista musiikkia sinä kuuntelet? Minä kuuntelen pop musiikkia. Pop-musiikkia, okei. Joo, K-poppia, Ei, rockia. Vietnamin pop. Vietnamilaista poppia, okei. Joo, joo, okei. Ei amerikkalaista poppia tai korealaista, ei? Vai? Mm, Amerikka, joo. Amerikkalaista poppia, joo, hyvä, hyvä. Ää, kuka on sinun lempiartisti? Kuka on paras? Kuka on sinun lempiartisti? Kuka on paras? Tai bändi? Mikä on lempibändi? Onko se vietnamilainen? Mm, mun tykkää laulaja Mhm. Vietnamin, joo. Okei. Onko joku lempiartisti, joka laulaa? Joku, josta tykkäät tosi paljon? Joku bändi tai artisti? Kuka on Ö, paras? Who is the best? at, mä tykkään artisti. Mhm. Mikä on artistin nimi? Nimi on Jason. Chi-song tai jotain sellaista. Okei, hyvä. Okei, hienoa. Tran Tao Ni, mikä on sinun harrastus? Tran Tao Ni, oletko siellä? Mitä sinä harrastat? Minä harrastan pianon soittamista ja kitaran soittamista. Soitat soitat sekä pianoa että kitaraa. Oh, aika hyvä. Joo. Millaista musiikkia sinä soitat? Klassista vai rockia vai countrya vai Ehkä classic. klassista musiikkia? Okei, Joo. hyvä. Hienoa, hienoa. Sitten, mitä harrastit, kun olit lapsi? When you were a child. Kun olit lapsi, mitä harrastit? Andrew, kun sinä olit lapsi, niin mitä sinä harrastit? Minä harrastin kasua Spider-Man. Mikä? Kasua Spider-Man. Minä harrastin kasua Spider-Man. Kaso, en ymmärrä, mikä se on. Minä harrastin kasua Spider-Man. Okei, katsoa, okei. Joo, joo, no Kun hyvä. lapsi. Joo, joo, okei, kiva. Mitä sinä harrastit, kun sinä olit lapsi? Kun olin lapsi, harras, äh, minä harrastun kasvua äh, piirret, piirrettiä. Hyvä. Joo, sinä harrastit piirrettyjen katsomista. Sinä tykkäsit katsoa piirrettyjä televisiosta, telkkarista, eikö niin? Okei, joo, kyllä. Thomas, mitä sinä harrastit, kun sinä olit lapsi? Minä harrastin Transformer kun minä lapsi. Mitä harrastit, mikä? En kuullut. Transformer. Transformers, okei. Yeah, Okei. Transformer. No niin, hyvä, hyvä, hyvä. Minä harrastin Lego, kun minä olin lapsi. Okei, hyvä. Mitä sinä harrastit, kun olit lapsi? Ää, kun olin lapsi, harrastin piirtämistä ja pyöräillä. Piirsin paljon kotona. Okei, sinä olet hyvä piirtämään. Okei, mitä sinä piirsit? Ihmisiä vai maisemia, luontoa vai mitä sinä piirsit? Kukkia? Everything. Okei, kaikkea. Okei, sinä piirsit kaikkea. No se on hyvä. Se on hyvä. Mitä sinä harrastit, kun olit lapsi?
Minä harrastin katsoa televisiota. Okei, okei, katso televisiota. No joo, piirrettyjä tai elokuvia tai jotain. Lasten elokuvia. Hyvä. Betta, mitä sinä harrastit, kun sinä olit lapsi? Kun olin lapsi, minä maalasin paljon kuvia. No, okei. Maalasit paljon kuvia. Sinäkin tykkäsit maalata ja piirtää. Okei. Joo. Kiva, kiva. Ö, oh, Vi, joko sinä et sanonut vielä. Mitä sinä harrastit, kun sinä olit lapsi? Vai joko sinä sanoit? No, meni vähän. Joo. Niin? Niin, kysyinkö minä jo? Minä en ole ihan varma. Mitä harrastit, kun sinä olit lapsi? Kun sinä olit lapsi. Sanoitko jo? Ops. Nyt ihmisiä tulee ja menee. Niin. Ja. Joo. Mitä sinä harrastit, kun sinä olit lapsi? When you were a I child? I already answered the question. Yeah, sorry, this is going like people are coming and going. So this is going in I'm getting confused here. Okei, mutta hyvä. Trantauni, sinä et vielä sanonut, mitä sinä harrastit, kun olit lapsi? Trantauni, oletko siellä? Trantauni? Huhu. Joo, voisitko tohtaa? Joo, mitä sinä harrastit, kun sinä olit lapsi? Niin mitä sinä harrastit? Ờ, kun olin lapsi, Mhm. mä harrastin pianon soittamista, koska mä opiskelin sen 6 vuosi. Okei. Okei, hyvä. Hyvä. Mielenkiintoista. Interesting. Hienoa. Sitten yksi kysymys. Kysytäänkö tuo? Joo. Mitä urheilua haluat oppia? Ehkä. Andrew, mitä urheilua sinä haluat oppia? Haluan oppia koripalloa. Koripalloa. Okei. Joo. Okei. Kuinka pitkä sinä olet? Kuinka pitkä? Lyhyt. Ajattelen, how to say, mm, in I don't know how to say. Yritä vaan, sano vaan. In English, okay then. Yeah. Voinko chatti? Cheti? Joo, voiko chatti? Mikä on jetti? En ymmärrä, anteeksi. Anteeksi. Siis oletko pitkä vai oletko lyhyt? Pitkä. Pitkä, okei. Olet Joo. pitkä ja haluat oppia koripalloa. Hyvä, Joo. hyvä. Entä syy? Mitä urheilua sinä haluat oppia? Minä haluan oppia lentovaloa ja kuvaloa. Okei. Sinä haluat oppia urheilua, lentopalloa ja okei, hyvä. Thomas, mitä urheilua sinä haluat oppia? Haluan oppia talviurheilua. Hyvä. Kyllä, talviurheilua. Silloin kun olet Suomessa, niin se on helppoa. It's easy, se on helppoa. Talvella Suomessa voi urheilla monta juttua. Voi hiihtää, voi luistella, voi lasketella. Paljon asioita. Hyvä. Huong, mitä urheilua sinä haluat oppia?
Minä haluan oppia lentopallo ja koripallo. Mhm. Okei, hyvä. Pelaatko sinä nyt lentopalloa tai koripalloa? Pelaat, mutta haluat oppia lisää. Okei, hyvä. Betta, sinä osaat jo pelata lentopalloa. Mitä urheilua sinä haluat oppia? Ehkä tennis, Mhm. koska se on hauska Niin, ja haluan pelata tennistä. kiva. Joo, tennis on hauska laji, kyllä. Entä Vii, mitä urheilua haluat oppia? Mä haluan oppia hiihtämään, koska Suomessa on paljon lunta talvella. Uskon, että hiihtäminen on hauskaa ja terveellistä. Uh, Haluan kokeilla sitä, kun menen Suomeen. Tosi hyvä. Joo, kyllä, se on hienoa. Hiihtäminen on tosi hauskaa ja terveellistä. Se on hyvää kuntoilua, hyvää urheilua, kyllä. Trantoni, mitä urheilua sinä haluat oppia? Mä haluan oppia lentopalloa ja sulkapalloa. Okei, pelaatko sinä nyt lentopalloa? Joo. Pelaatko sinä nyt sulkapalloa? Pelaatko sinä nyt sulkapalloa? Trantoni, Joo. mutta haluat oppia lisää. Lentopallo với Úc đi. Okei, Ai, joo. Joo, mä haluan oppia lentopalloa. hyvä. Joo. Meillä on tässä paljon vielä kysymyksiä. Meillä ei ole ihan tarpeeksi aikaa, mutta otetaan tämä jotakin kysymyksiä. Haluan tietää, oletko koskaan keilannut? Keilailu is bowling. Okei. Oletko koskaan keilannut? Ja oliko se vaikeaa vai oliko se helppoa? Andrew, oletko koskaan keilannut? Ei, minä en koskaan kelännyt. Mutta haluatko oppia? Minä haluan, minä haluan oppia koripalloa. Okei. Et Minä halua tykkään oppia koripalloa. keilata. Okei, se on hyvä. Et halua keilata. Entä Syy? Oletko sinä koskaan keilannut? Ei, minä en koskaan kelannut. Okei. Mutta ehkä joskus Suomessa voit mennä keilaamaan. Se on hauskaa. Thomas, oletko sinä koskaan keilannut? Bowling. Keilannut. Niin. Mitkä keilannut on? En ymmärrä. Keilata is bowling. Bowling. Yes. Keilata on bowling. Bowling. Oletko sinä koskaan keilannut? Minä olen koskaan okei. En ole. Et ole koskaan keilannut. Okei, hyvä. Entä Puong? Oletko koskaan keilannut? Bowling. Oletko koskaan keilannut? Joo, kyllä. Olet. Okei. Olet keilannut. Hyvä. Oliko se vaikeaa? Joo, Oli. elämä on vaikeaa. Okei. No joo. In the beginning, alussa se voi olla vaikeaa, mutta sitten kun harjoittelee, niin se menee paremmin. Okei, hyvä. Betta, oletko sinä koskaan keilannut? En koskaan keilannut, mutta haluan yrittää tulevaisuudessa. Hienoa, tosi hyvä. Hienosti sanottu. Hyvä. Entä Vi? Oletko sinä koskaan keilannut? Kyllä olen kelannut kerran. Se oli aluksi vähän vaikeaa, mutta myöhemmin se oli hauskaa.
Okei, joo. Ensimmäinen kerta on aina vaikeaa, mutta sitten se on helppoa. Okei, hyvä. Trantaoni, oletko sinä koskaan keilannut? Joo, mä koskaan keilannut ja ờ, se on ei se on todella Helppoa. äh, Helppoa. todella vaikea. Todella vaikea. Okei, no niin. Varmaankin, joo. Uskon, ymmärrän. Hyvä. Vielä yksi kysymys. Jos saat valita, sinä nyt saat valita, haluatko ottaa purjeveneen vai moottoripyörän? Ja miksi? Andrew, haluatko purjeveneen vai moottoripyörän? Haluatko ottaa moottoripyörän? Minä en tiedä, koska Haluat moottoripyörän joo, vai? minä haluan Minä haluan moottoripyörän. moottoripyörän. Joo, kyllä. Entä Vy, haluatko ottaa purjeveneen vai moottoripyörän, jos saat valita? Välisen moottoripyörän, koska sillä voi matkustaa helposti ja nopeasti. Kyllä. Hyvä. Entä Syy, haluatko purjeveneen vai moottoripyörän? Minä haluan purjeveneen, Mhm. Miksi haluat purjeveneen? koska se auttaa minä rentoutumaan. Hyvä. Se auttaa sinua rentoutumaan. Oikein kiva. Purjeveneessä on helppo rentoutua. Kyllä. Ja sillä pääsee katsomaan merta. Meri on kaunis. Hyvä. No, Thomas, jos saat valita, otatko purjeveneen vai moottoripyörän? Mitä purjevene on? Vene, tiedätkö vene, on meressä tai järvessä vene, boat, ja purje on se, joka menee tuulen kanssa, a sailing boat. Sailing boat. Oh. Sitten minä otan purjevene, koska Purjevene. se on, koska minä en ole many purjeveneillä. Niin, joo, I haven't gone to the sailboats before. ja haluat kokeilla, minkälaista se on. Minä ymmärrän. Minäkin haluan. Minä olen ollut purjeveneessä monta kertaa ja olen ollut moottoripyörässä monta kertaa. Ne ovat molemmat kivoja. Mutta ehkä minä haluan purjeveneen. Okei. Kukas vielä? Puong, jos saat valita, otatko mieluummin purjeveneen vai moottoripyörän? Minä otan moottoripyörän, koska tykkään ajaa moottoripyörällä ja katsella kaikkea ympärilläni. Hyvä, ympärilläni. Oikein hyvä. Haluan katsoa kaikkea ympärilläni. Vau, mahtavaa. Betta, jos sinä saat valita, otatko purjeveneen vai moottoripyörän? Minä valitsen purjevene, koska se on mielenkiintoinen. Niin on, joo, varmasti. On, kyllä. Hienoa. Meillä on tässä myöskin tehtävä, mutta minä luulen, että nyt ei ehdi enää tekemään tehtäviä. Mutta ensi kerralla voimme vielä puhua vähän aikaa harrastuksista ja sitten mennään eteenpäin seuraavaan vaiheeseen. Mutta minä kysyn vielä lyhyen kysymyksen. Yksi vielä kysymys. Mitä kivaa teit viimeksi, kun sinulla oli vapaa-aikaa? Se on viime kerta,
kun sinulla oli vapaa-aikaa? Mitä kivaa sinä teit? Andrew, ymmärrätkö kysymyksen? Rồi. Minä kävelin järvi ja Mhm. menin ravintola ostin pizza. Okei, hyvä. Ostit pizzaa. Sinä menit ravintolaan ja ostit pizzaa. Ja se oli hyvää Joo. pizzaa. Niinkö? Okei, hyvä. Mm. Mitä kivaa sinä teit viimeksi, kun sinulla oli vapaa-aikaa? Kuuletko, mitä sinä teit viimeksi? Joo. Kun minulla oli vapaa-aikaa, minä luen kirjaa. Mikä kirja sinulla oli viimeksi? Mikä kirja sinulla on nyt? Harry Potter. Harry Potter edelleenkin kyllä. Viimeksi kun sinulla oli vapaa-aikaa, sinä luit Harry Potteria. Okei, hyvä. Thomas, mitä kivaa sinä teit viimeksi kun sinulla oli vapaa-aikaa? Kiva. Ymmärrätkö? Kiva is a picture, right? Kiva. Kiva is nice, great, fun. Picture is kuva. Okay. Mhm. Minä teit ravintolassa ja suon nudeli Riha kanssa viimeksi. Okei, niin hyvä. Sinä söit nuudelia lihan kanssa ravintolassa. Oliko hyvä ravintola? Oli hyvä. Joo, se on Joo, hyvä. tosi hyvä. Okei. Yeah, and decent. Entä Puong? Mitä kivaa sinä teit viimeksi, kun oli vapaa-aika? Mitä teen kakun? Kakun. Hienoa. Okei. Oliko se iso kakku? Okei, hyvä. Sinä teet ison kakun. Wow, mahtavaa. Betta, mitä kivaa sinä teit viimeksi? Minä kirjoitin päiväkirja. Okei, hyvä. Joo. Okei, se on salainen päiväkirja. Secret, salainen päiväkirja. Okei, hyvä. Okei, B, mitä kivaa sinä teit viimeksi, kun oli vapaa-aikaa? Viimeksi, kun minulla oli vapaa-aikaa, matkustin perheeni kanssa Dallastiin. Okei, Kävelimme kaupungissa, joimme kahvia ja otimme kuvia. no tosi hyvä. Tosi hyvä. Se oli varmasti kivaa ja perheen kanssa. Oikein kiva. Joo. Kuinka monta päivää olitte matkalla? What? Kuinka monta päivää olitte matkalla? 2 päivää, 3 päivää, 1 viikko? Kuinka monta? 3 3 päivää. 3 päivää. Okei, hyvä. Ja vielä Trantaoni. Mitä kivaa sinä teit viimeksi, kun sinulla oli vapaa-aikaa? Trantaoni, oletko siellä? Trantaoni, oletko vielä paikalla? Ehkä hän ei kuule, ehkä hän ei ole paikalla. Okei, hyvä. No mutta kiitoksia kaikille tästä. Oli tosi kivaa kuulla sinusta, mitä sinä teet, mitä sinä harrastat. Meillä on vielä monta kertaa edessä
Puhumme eri asioista, puhumme elämästä, puhumme monesta asiasta ja toivon, että tulette aina mukaan ja olette aktiivisia. Te olitte oikein tänään aktiivisia, minä kiitän tästä. Me jatkamme ensi kerralla. Nähdään taas ensi lauantaina joukossa. No, paljon kiitoksia kaikille. Nähdään taas viikon päästä. Okei? Okay? Okei. Kiitos. Heippa. Kiva, bye bye. Kiitos. Moi moi. Kiitos. Moi. Moi moi, Ope. Kiitos, moikka. Moi moi. I'm out.